Lucas. Oh,
para quando ir para trás. Tässä vaiheessa iltaa on, niin taitaa olla oikea paikka ottaa ensimmäinen illan vaskivisa. Viskivasa, koska sanan muutos, viskivasa, vaskivisa. Kysymykset on pahoja, liikutaan tuolla elämän perimmäisten kysymysten äärellä ja 5.5 menee jotenkin sille, että mitä elämä on. Muutama on selkeästi jyvällä elämästä. 3.5. Mitä elämä on? Mitä elämä on? Välillä on ja välillä ei. Elämä on kaikki. Ja kosketin Ekikoon.
Koskenkorva. Ja ennen kuin mä esittelen tämän muun porukan, niin etsitään pikkuinen juttu. Aika helppinen huolettu toinen. Keksimään tänne Suomen puhekirjaa rikastuttamaan Matti Sloutareita, mitkä on jäänyt elämään tänne meidän puhekirjeen. Aika monia. Mattihan aloitti räppäjänä tuossa 90-luvun alussa. Ja nyt palataan Back to the Roots, semmoista räppinokkiä, mihin on kasattu räppisikaan Matti Sloutareita, semmoinen about 45 kappaletta putkeen, ettei loppuis kesken. Ja se yksi työnimi on ollut tämmöinen kuin jokainen chanssi on mahdollisuus.
Kiitos.